Ja sitten luoksettäyttävyys, se on hyvän tahtoinen luoksettäyttävä avuin. Se oli kaikkein hyökkäysten jälkeenkin, niin se oli ihan, että ei ollut mitään huolta siitä. Vaikka ihmiset käyttäytyy pöljästi, niin hän kyllä osaa olla asiallisesti. Sitten kovuus, eli se muisti, hieman pehmeä, kyllä se kaikki panee ylös, mitä tapahtuu, mutta ne ei estä sitä toimimasta. Eli se on se hyvä juttu, että niin voi sillä lailla tehdä ja tyttärelle voi kertoa, että mitä täällä on tapahtunut, sen verran panna ylös. Sitten temperamentti, eli tämmöinen mielenvilkkaus, havaintokyvyn nopeus ja kaikki, niin se on erittäin vilkas, ehkä se vähän kuvittelee enemmän kuin mitä näkee. Tai ainakin se kertoo itselleen jännittävämpiä juttuja. Ja se on +1. Hermorakenne, täällä on 1A, sellainen sanonta kuin hiemantaulukko, joka ei ole kovin deskriptiivinen tälle asialle, vaan sanotaan, että suhteellisen rauhallinen on hyvä. Sillä on erinomaisen hyvät arjen terveydet. Mutta vielä ei tämän vauhdin takia niin aivan tasapainoiseen riitä. Ja sitten taisteluhalu, se ihan vähän tuossa sosiaalisessa leikissä sitä palloa, mutta se oli enemmän sille semmoinen lelu, päätöslelu, että ei siinä ollut. Se taisteli tuossa kelkalla hyökkäyksissä niin ihan reippaasti. Ja sitten puolustushalu, tiesitkö? Ei yhtään tarvitse aktivoida sitä millään, että nyt minä lyön tuolta toista. Koska sieltä löytyy puolustushalua, se on kohtuullinen hillitty. Sillä ei ollut mitään hard feelings vaikka sitten kun se loppui. Samaten terävyys tuolla seinässä. Se oli oikein tosissaan. Sillä oli oliko teillä kerrostalo? Oli? Joo. Sillä oli aika iso reviiri heti kun mä tulin. Mutta ehkä se oli se, että se huomioi ja kuvitteli enemmän, että se alkoi niin vauhdikkaasti. Se on paras mahdollinen, ei minkäännäköistä. Sitten kun me vähän taputeltiin siinä, niin hän katsoi, että no nyt sun tehdään asiaa kerrottavasti. Sitten toimintakyky, eli se rohkeus täällä mitä oli. Kelkalla oli jonkun verran sitä, että mä olen niin säikähtynyt. Mutta sitten se loppukaneetti, kun oli katsottu sitä, niin se oli enemmän niinkö tämmöistä showta itselle ja sulle, että kato nyt kun mä pelkään ja sitten mä menen. Ja, että se oli tämän tyyppistä. Sitten tuolla pimeässä huoneessa, niin mä en ymmärrä, onko hän joku hiirikoira vai mikä. Siellä enemmän kiinnosti se lautakasa. Se tutkittiin 3 kertaa se lautakasa. Ja sen jälkeen muistettiin, kun sä sanoit sen nimen kerran, niin sitten muistettiin, että ai niin mä olin tuossa. Ja sitten se lähti ja tuli sitten aika helposti sinne. Se jää kuitenkin kohtuullisen pieneen siitä, että sä joudut käyttämään niitä. Samoin kun kelkalla jouduttiin vähän noin niin auttamaan. Ja sitten saatte loppupisteet 114. No niin, kuulostaa oikein hyvältä. Niin, ja se on oikein